Tervetuloa kaikki VIP-vieraat, lehdistö, muut ja pelaajat ja valmentajat paikalle. Rantaderby on päättynyt, KPV ottaa 3-0 kotivoiton FF Jarosta. Ja tosiaan meillä niin kuin sanoin on paikalla täällä pelaajistoa ja valmentajat. Aloitetaan tota Jaron maalivahdista Emil Ööperistä. Emil, tänään vähän erilainen derby kuin viime vuonna kävitte Kokkolassa. 3-0 tappio. Miten kommentoisit peliä omasta näkökulmasta? Ensinnäkin mielestäni KPV tänään ansaitsee voiton. Tekee paljon hyviä asioita oikein ja saa hyvää aluottelua. Ja se on jo sitten, se on vaikea lähteä ja hakee takaa, kun on 2-0 tilanne taululla. Ja sitten KPV pystyy hyvin pitämään. Saadaan vähän parempi peli, kun nostaa pressiä, mutta ei mitenkään hyvä omasta mielestä. Mut vähän tasaisemmaksi mennään, mutta kumminkin niin nostaa hattua tänään KPV. Et joskus pitää tehdä niin. Ja tänään nostan hattua vastustajalle. Olivat parempia. Kiitos, Seemi. Annetaan sen Miika Hohentaalille mikrofoni. Hieno peli KPV:ltä. Tulit sisään sitä, päästi iskemään kauden avausmaalin vielä. Mikä on nyt fiilis Rantaderbyn voiton jälkeen ja miten tämä voitto tuli? No, fiiliksethän on totta kai korkealla. Että aloitettiin peli tosi hyvin. Tultiin tosi räväkästi siihen ja prässettiin niin kuin oltiin sovittu siinä. Tehtiin tilanteita ja saatiin sit siihen maali aika aikaiseen vaiheeseen ja pakka pysyy koko ajan kontrollissa, ei päästetty Jaro oikeastaan missään vaiheessa niin kuin hyville paikoille siinä, että tosi kypsä ja hyvä esitys koko joukkueelta. Mikä fiilis iskee maali derbyssä, kun tuut sisään sieltä ja kaupungin omana poikana nämä kumminkin voitot merkkaa varmasti? Kyllä joo, ja totta kai aina on hieno päästä tekemään maalia ja vielä hienompaa tuohon, että se niittasi sitten lopullisesti sen peli, että siitä Jarolle ennemmin yksi maali, niin olisi voinut tulla vielä härdelliä, mutta tossa oli sitten ohi ja loistavat fiilikset. Kiitos paljon. Mennään valmentajan, aloitetaan siellä Jaron päävalmentaja Christian Himes. Christian, not best day for your team, hard game, bad results, can you comment for the game? Congratulations to KPV, they were better today. And yeah, tough day for us, but we've got a game on Tuesday that we've got to now get ready for. Got to learn the lessons from today, that things that I got wrong, things the players got wrong, and then we'll go on Tuesday trying to win the game. So yeah, that's it. Okay, thank you very much. That's okay. Ja sitten kotijoukkue, valmentaja Jarmo Korhonen, varmaan oot tyytyväinen mies tänään, pistä vielä omasta näkökulmasta pelinippu. Joo, totta kai tyytyväinen ja iso kiitos pelaajille, että tekivät valtavan määrän tällä viikolla töitä ja ennen kaikkea niin kuin keskittymisen suhteen, että me saadaan niin kuin hyvä esitys tuohon ennen kuin lähdetään vähän juhannusvapaita viettämään. Ja siinä mielessä niin kuin ennen kaikkea tyytyväinen, että tosi napakka kollektiivinen esitys. Että Jaron keskikenttä tiedetään, että se on varmaan yksi sarjan kovimpia tässä, mutta kyllä nyt niin kuin vietiin tilat aika minimiin siinä. Sitten tietenkin mikä lämmittää mieltä, niin on, että päästään niin kuin kohtuu hyvin kääntämään peliä ja linjan taakse aloitteita aika mukava määrä. Siinä on tyytyväinen. Ja sarja kärki, Honka menetteilen pisteitä, niin varmaan suunnitelmat tehdään aikataulussa ja sekin tuo hyvää fiilistä, vaikka sarja alussa. Niin, sarja alussa ja nyt saatiin niin kuin toinen kierros käyntiin ja mikäli sen kolmannen kierroksen lopussa ollaan keulassa, niin sit on hyvä mieli, mutta niin kuin sanoit, niin ei tässä vielä ole mitään niin pahasti alussa, että toista kierrosta vasta mennä. Että nyt vaan pitää pystyä niin kuin keskittymään olennaiseen ja aina vaan pätkä kerralla. Oliko tässä 3 pistettä, oliko tässä jotain enemmän, kun tuli tämä niin sanottu derbyvoitto? No 3 pistettä, mutta toki tietenkin, että mä olen tähän asti käynyt terapiassa sen syksyn jälkeen, että nyt mä voin lakkauttaa. Kiitos paljon. Thank you very much.